Kohta tulee Kaisa Peltola haastateltavaksi. Ja aiheena on häpeä. Kaisa on kirjoittanut kirjan, joka on ihan just tässä ilmestynyt, Häpeän alkemia. Ja se on niin kuin tämä punainen lanka tässä kirjassa keskustelussa. Mitä sanot? Ruvetaanko me alkamaan? Voidaan me ruveta. Mä otan hörpyn kahvista. Saatko te syödä? No niin, hieno kuppi sullakin. Joo, aloitellaan vaan. Joo, Kaisa Peltola, sulla on kirja ilmestynyt. Näin on. Häpeän alkemia. Joo, mä voin sen tässä näyttää. Näyttää tältä. Joo. Se on Häpeän alkemia ja erillisyydestä elävään yhteyteen on alaotsikko. Ja oikeastaan se on syvemmällä tasolla se, minkä äärellä siinä sitten kuitenkin ollaan. Elikkä erillisyydestä. Mitä on yhteys? Häpeä on se, joka pitää meidät erillisenä ja lukossa kaikkiin mahdollisiin suuntiin. Joo, joo. Eikö ihmisen semmoinen luonnollinen olotila ole niin kuin erillisyys, koska me ollaan meidän mielessä täällä aivoissa ja me ei voida olla suoraan yhteydessä toiseen ihmiseen. Et me ollaan aina erillisiä jollain tavalla. No, mä näen sen hyvin eri tavalla, että itse asiassa luonnollisesti ajateltuna, jos ajattelee meidän kehoja, koko organismia, hermostoja, koko meidän systeemi, niin itse asiassa on osa luontoa. Ihan saumaton, siis mä käsitän luontona myös kosmoksen ja maailmankaikkeuden, että mehän ollaan oikeasti osa sitä organismia, mutta ihmisen lajiluontoon sit kuuluu vielä vähän semmoinen niin kuin erityisempi tietoisuus. Ja oikeastaan sittenhän meillä ihmisellä on annettu niin kuin tämä vapaa tahto ja kyky olla niin kuin tavallaan tuntea itsensä eri tavalla erilliseksi tarvittaessa kuin muiden ehkä. Mutta nyt se on mennyt vaan vähän liian pitkälle. Tässä on ollut tämmöinen muutaman tuhannen vuoden niin kuin individuaatioprosessi ihmiskunnalla. Ja sitten me on unohdettu se, että se on vaan niin kuin tavallaan, että se ei ole se ainoa totuus, että me ollaan yksilöitä, vaan ennen kaikkea me ollaan osa tätä kaikkea. Ja niin kuin mä tuossa kirjassakin sitä tuon esiin, ja se on ihan tutkittu, että itse asiassa se erillisyys on meidän aivoissa, että me ollaan niin identifioitu siihen vasempaan aivopuoliskoon, niin, joka on se rationaalinen mieli. Me luullaan, että me ollaan se. Ja häpeä on trauma, joka jähmettää meidän oikeata aivopuoliskoa, joka on se, joka tuntee yhteyden, joka tuntee kehoyhteyden, joka tuntee sen kaikkeuden. Tavallaan se on oikeastaan, että me avataan vaan se yhteys siellä, että me ollaan tätä kaikkea ja että nämä toimisivat niin kuin tasapainossa ja orgaanisesti, niin se on oikeastaan myös voi nähdä tämmöisenä niin kuin yksi näkökulma, niin kuin tämä näkökulma, että miten se meidän hermostoon on tietysti erillisyys. Onko tästä tehty ihan tieteellisiä tutkimuksia tästä aivojen vaikutuksia? Sitä löytyy kyllä nyt, ja mä löysin yhden tosi hyvän, aika uuden semmoisen terapeuteille tehdyn kroonisesta häpeästä todella syvällisen niin kuin läpiluotauksen. Ja hän on viitannut paljon erilaisiin tutkimuksiin siitä, kuinka puhutaan esimerkiksi häpeäterapiaa on oikean aivopuoliskon terapiaa. Niin. Se on niin kuin ei-sanallista, kehollista, ja oikeastaan tämä polyvagaaliteoria ja polyvagaalihermoston niin kuin ymmärtäminen tuo siihen niin kuin sitä tajua, että miten, minkälaista se häpeästä vapautuminen on niin kuin hermostotasolla. Niin se on semmoista hyvin uutta ja neurologista tutkimusta, että missä se häpeätrauma on niin kuin aivoissa. Joo. Se on niin kuin yksi näkökulma tuossa mun kirjassa, että toi kirja päätyi olemaan niin kuin semmoinen, että siinä on monta hyvin erilaista näkökulmaa siihen häpeään, ja silloin se alkaa aukeamaan. Mistä siinä on kyse. Että se ei niinku tavallaan yhdestä näkökulmasta niinku riitä sen tarkastelu. Niin. Monesta.
Kun mä en ole lukenut sitä kirjasta oikeastaan yhtään, niin tämä on ihan uutta, mitä sä kerrot. Mm. Että sä katsot siis ihan, ei pelkästään tällainen ryhmäterapian muodossa, ehkä vaan niin kuin laajemmin monista eri näkökulmista. Mitä sitten, niin kuin, no okei, okay. Toivottavasti nyt ihan mokaa näitä kysymyksiä, niin nyt jo hävettää. Mitä niin kuin, jos ajattelee ihan niin kuin tavallinen ihminen, joka elää jotain semmoista omaa elämäänsä, sen kummemmin sitä pienentämättä, suurentamatta, mutta et, mitä niin kuin tämä ihan keskivertoihminen voisi oppia oman häpeänsä ymmärtämisestä? No mun sellainen yksi ydin näkemys on ja tavallaan mihin se niin kuin kiteytyy on se, että häpeä, ja mä puhun häpeästä ennen kaikkea traumana, en tunteena. Niin. Ja se häpeä trauma, jota voi kutsua toksiseksi häpeäksi tai krooniseksi häpeäksi, että sen dynamiikka on niin kuin trauman dynamiikka. Mä kuuntelin tota sun edellistä haastattelua, dissosiaatio, se häpeä on myöskin dissosiaatio, se kuuluu siihen. Niin, Hansi Leikolan kanssa, joo. Niin tota, oikeastaan se voisi kysymyksen kääntää niin päin, että häpeä trauma pitää meidät erillisenä siitä, mikä meillä on kaikista luonnollisinta. Niin. Meidät on ehdollistettu häpäisemällä. Se, mikä on luonnollisinta, virtaavinta, elävintä, on tavallaan häpäisty. Ja se pitää meidät niin kuin lukittuna, että me ei pystytä olemaan luonnollisia itseämme niin kuin millään tasolla kehollisesti. Ajattelullisesti, me ajatellaan tosi pienesti. Me ei uskalleta katsoa niin isosti kuin me kyettäisiin, koska ei saa. Ei Joo. saa ajatella noin. Sä sanot, että meidät on ehdollistettu häpäisemällä, niin se tulee niin kuin ulkoa päin. Onko tämä niin kuin ulkopuolelle tullut tämä? On. Et tavallaan häpeä on sosiaalinen tunne. Et aina täytyy muistaa, että terve häpeä on terveellinen ja välttämätön tunne. Niin. Elikkä, ja jotkut tutkijat jopa on sanonut joskus, että häpeä ihminen on eläin, joka kykenee häpeämään. Eli se on meille niin, niin jollakin tavalla merkityksellinen myös sitten niin kuin sosiaalisesti. Et se on alkanut, jos ajattelee ihmistä heimoina silloin aikanaan, kun oikeasti oli hengenvaarallista esimerkiksi, niin kuin joutui yksin. Niin häpeä on sellainen niin kuin yhteisöllinen tunne, että jotta se heimo pysyy niin kuin, että siellä pysyy integriteetti ja hyvä olla kokonaisuudessa. Ja jos siellä joku rupeaa niin kuin sählää hirveästi, niin silloin se häpeä tavallaan, se yhteisö niin kuin reagoi siihen sillä tavalla, että se ihminen saadaan jotenkin vähän niin kuin ruotuun. Ja toisaalta sitten semmoinen äärimmäinen häpäisy on erottaminen. Eli ihminen poistetaan siitä laumasta, koska se on liian vaarallinen sille laumalle, että se lauman niin kuin tavallaan ja heimon niin kuin hyvinvointi kärsii siitä. Ja sen takia semmoinen niin kuin, ihminen on aika herkkä sille häpeälle sosiaalisesti sitten, että jos tuntuu, että sua vähän niin kuin jotenkin torjutaan, niin se herättää häpeää. Eli se liittyy tämmöiseen niin kuin lupaan kuulua. Että se on hyvin syvä tunne siitä, että saanko mä kuulua tähän ryhmään vai erillistetäänkö mua. Ja se on alun perin niin kuin terveellinen, että se on tavallaan, se vähän niin kuin laittaa sen ryhmän edun, sen yksilön edun niin kuin yli sillä terveellä tavalla, niin kuin terveenä häpeänä. Mutta nythän se on tavallaan mennyt vähän niin kuin överiksi, että ne normit, minkä mukaan meidän pitäisi elää, niin ei ole kauhean luonnollisia. Eli jossain vaiheessa on täytynyt ruveta häpäisemään sitä, mikä olisi luonnollista, jotta ne normit voidaan rakentaa. Näetkö sä tässä ihmiskunnan niin kuin historiassa jonkun semmoisen niin kuin kääntöpisteen, missä tämä on mennyt jonkun semmoisen rajan ylitse? No jos mä tuossa aika paljon käsittelen niin kuin tätä vaihetta teollistumisen alkuaikoja. Joo. 1500-1600-luku, mihin yllättäen sit on myös noita vainot ja kolonialismin niin kuin nämä rajuimmat vaiheet. Ja ne on itse asiassa ollut yhtä operaatioa. Ja se oli se vaihe, kun koko ihmiskunta toisaalta oli ollut aika isoja tautiepidemioita, että oli niin kuin väestö oli jotenkin pienentynyt
Ja toisaalta sitten oli alkamassa tämä teollisuuden aika, että tarvittiin ihmisiä tehtaisiin töihin. Mm. Ja alkoi länsimaisen lääketieteen, niin kuin alkoi nousta silloin. Yeah. Niin siihen aikaan piti saada tavallaan köyhät pois sieltä maalta ja kaupunkeihin tehtaisiin töihin tämmöiseen lineaariseen tuotantoon. Mm. Ja itse asiassa sen voi katsoa, tätä on siis tutkittu, mä löysin tosi hyvää lähdekirjallisuutta tähän. Tähän niin tavallaan se sattumalta liittyy just siihen aikaan, että köyhiltä alettiin viemään maita, niiden nostettiin maavuokria niin, että ne ei tullut sitten toimeen. Ja se oli erityisesti nämä köyhemmän luokan naiset, jotka nousi puolustamaan perheitään, että nyt loppuu ruoka, että he ei suostu tähän. Ja tavallaan sanotaan, että noita vainojen alku oli niin kuin sitä, että saadaan nämä naiset kuriin pois siitä luontoyhteydestä, jotta ne voidaan saada tämmöiseen lineaariseen toimintamalliin. Ja silloin demonisoitiin, systemaattisesti alettiin tavallaan demonisoimaan tämmöistä luontoyhteyselämää, jossa pidetään siirtymäriitit, rituaalit, ollaan niin kuin pyhässä luonnollisessa luontoyhteydessä, käytetään luonnonlääkintää. Niin tämä kaikki, siitä tehtiin tämä noitavaino ikään kuin narratiivi, tai tämä noitanarratiivi. Joo, eli siis, sen, kun ajatellaan, että uskonto, siis Vatikaanin niin kuin määräyksestä tuli nämä voi noita, vaan että se ei olekaan pelkkä totuus, vaan tässä on enemmänkin vielä laajempaa. No siinä on erittäin paljon laajempaa ja se on myös historiassa niin kuin vaiettu. Sitä ei ole haluttu katsoa, koska se on ihan karmeeta ja systemaattista ollut. Ja nämä alkuperäiskansojen kohtelut ja eurooppalaiset noitavainot on ollut vähän niin kuin samaan aikaan toistensa kanssa niin kuin vuorovaikutusta. Ja se ei ollut ensisijaisesti, katolinen kirkko oli harjoittanut tämmöistä naisvihaa jo itse asiassa pidempään, että se tuli niiltä vähän semmoinen niin sanotusti doktriini, eli tämä tavallaan tämä tämmöinen narratiivi, että mikä se on, että naiset ikään kuin menee paholaisen vaimoksi ja kun ne tekee sitä tai tätä. Eli se tavallaan se semmoinen tarina tuli niin kuin sieltä, mutta se, ja uskonto, täällä uskontoa käytettiin niin kuin siinä manipulaation välineenä. Eli alettiin muokkaamaan sitä, että mikä on syntiä ja mikä ei. Esimerkiksi hyvä esimerkki on se, että siinä oli hyvin vahvasti niin kuin se voima oli kuitenkin saada tämä lineaarinen mekanistinen maailmankuva läpi. Ja tavallaan kaikki, mikä ei ollut ikään kuin lisääntymistä tuottavaa, eli maskuliinin ylivalta, mies alkoi omistamaan hyvin voimakkaasti naisen lisääntymisen ja kohdun. Esimerkiksi kätilöt ja tämmöiset niin kuin parantajanaiset oli todella siellä niin kuin kärjessä tässä noitavaino-asiassa, koska haluttiin, että naiset ikään kuin naisen voimat haluttiin pois, koska luonnonvoimassaan olevaa naista ei pysty hallitsemaan, eikä alkuperäiskansoja, jotka ovat siinä luontoyhteydessä, ei pysty hallitsemaan ulkoapäin, jolloin ne piti ensin käännyttää. Eli tämä oli hyvin systemaattista tämä niin kuin, näissä niin kuin esimerkiksi Amerikassa, niin siellä oli nämä lähetyssaarnaajat etulinjassa kiduttamalla, pakottamalla näitä intiaaneja ikään kuin luopumaan siitä omastansa. Sama Suomen uskonpuhdistukset, jos ajattelee vaikka saamelaisia tai mitä tahansa itse asiassa laajemminkin, mitä kutsutaan nykyään pakannallisuudeksi, niin sehän on ollut hyvin rajulla kädellä uskonnon nimissä demonisoitua ja synnilliseksi niin kuin nimettyä. Esimerkiksi yksi hyvä esimerkki on, että ennen noitavainoja, niin ei homoseksuaalisuus ollut mitenkään niin tuomittua. Mutta koska se oli seksiä, joka ei johda lisääntymiseen, niin ei. Kaikki oli yhtäkkiä paholaisista. Et se on ollut niin rajua ja niin karmealla kidutuksella ja tavallaan niin kuin uskonnollisen retoriikan avulla tapahtuvaa, että se on ollut niin, niin hirveätä, että meidän länsimainen yli-ihmisego ei oikein pysty katsomaan sinne, että mihin tämä meidän kapitalistinen rakenne niin kuin pohjautuu. Joo. Ja siellä se meidän häpeä juuret on siellä. Sitten kun vähän kuorii tätä, että mä en käsittele häpeää niin kuin semmoisena persoona-ongelmana. Se on niin kuin vaan enemmänkin, että minkä takia ihminen, kun sen seksuaalisuus tai elämän voima tai näkeminen alkaa avautua, minkä takia pelästytään. Tämä on syntiä, varsinkin naisilla. Että se on voimakas reaktio. Että se on ihan semmoinen
saattaa niin kuin liekit vaan mennä silmissä. Että se mua rupesi niin kuin kiinnostamaan, että miten se elää meissä vieläkin, se pelko olla vapaa. Niin. Mm. Ja tästä kaikesta kirjoitat tässä kirjassa? Kyllä. Vau. Wow. Mulla on niin kuin useita näkökulmia siihen. Et toisaalta on niin kuin ihan niin kuin tämä mikrotaso, miten se, mä aloitan niin kuin siitä, että mitä se on niin kuin ihmiselle se häpeä. Et yksilötasolla se on varhaisen kiintymyssuhteen trauma. Eli kun äitiys on niin rikki ja poissa oleva tässä nykymaailmassa länsimaisessa. Mm. Eli äidit on traumatisoituneita, vaikka ne haluaisi olla sen lapsen kanssa, sitä rakkautta on, niin se keho on jotenkin jähmettynyt niin, että se lapsi perii semmoisen jähmettyneen hermoston. Niin. Eli se on jo ihan siellä, että mä korostan paljon semmoista niin kuin tahatonta häpeän siirtämistä, jolle me ei vaan niin kuin voida mitään, ennen kuin me ymmärretään, että mistä on kyse ja aletaan työskentelemään se. Että ei niin kuin syyllistetä, koska tämä systeemi on niin kuin ajanut meidät siihen, mutta me voidaan itsemme siitä vapauttaa. Eli mä paljon käsittelen tätä, niin kuin, miten se toimii hermostollisesti. Miten se toimii, mikä on se kiintymyssuhde, trauma-aspekti siinä, mikä on niinku perheen vaikutus, yhteisön ilmapiirivaikutus. Ja sitten toisaalta tätä niinku historiakollektiivi ja äitisuhde ja maskuliiniylivalta. Mulla on niinku 7 erilaista porttia, itse asiassa 8 oikeastaan sit vielä. Ihan erilaisia näkökulmia, joista niinku läpivalaistaan sitä. Tästä kulmasta voi katsoa ja tästä kulmasta voi katsoa. Ja sieltä se vähän sitten niinku aukeaa, että okei, niin. Tästä on kyse. Miten tuommoinen kirjoittaminen, niin sehän on semmoinen syntymäprosessi, missä menee niinku kaikki mahdollista lävitse. No se oli ihan hullu prosessi, että se oli jonkinnäköinen transmission tämä kirja siis, että se tuli jostain mun läpi niin, että multa ei paljon kyselty muuta kuin piti vaan sitten. Tuli ohjeita, että yhtäkkiä rupeaa takomaan jossakin, että kolonialismi viime keväänä. Ja sitten mun vaan piti ruveta niinku imeen sitä aihetta. Ja sitten mun tuli kaikki oikeat kirjat. Se on hämmästyttävää, että se niinku tuli sitten. Ja sitten mä niitä imin ja sitten sieltä taas tuli joku, sit, miten se piti siihen kirjaan pukea. Mutta se oli aivan hullu. Vähän niin kuin vähän puolipsykoosin partaalla siinä mentiin kyllä jossakin tiloissa sitten välillä. Että se ei niinku jättänyt rauhaan. Ja mä en saanut niinku sensuroida niitä teemoja mitenkään. Että että mikä sitten halusi tulla, niin se tuli. Niin. Et mähän aluksi lähdin tekemään, kun mä oon niitä häpeän alkemia kursseja vetänyt jo monta vuotta ja itse tutkinut sitä aihetta ja siihen mun holistic counselor koulutuksiini tein siitä lopputyön. Ja mä niinku ajattelin, että mä vähän niinku dokumentoin sen, mitä mä oon niinku oppinut. Siinä nyt tässä niin kuin ihmisten kanssa työskennellessä ja mitä siitä on tullut. Ja tein vähän sellaisen niin kuin synteesin. Mm. Ja sitten mä ehkä ajattelin, että mä erityisesti syvennyn sit näihin niin kuin neurotraumaan, näihin aspekteihin ihan itseänikin varten vielä niin kuin jotenkin kirjaan niitä sitten. Mutta sitten se lähtikin aika nopeasti niin kuin vähän eri suuntaan. Et ensimmäisenä tuli se, että ei häpeäkulttuuri, vaan häpäisykulttuuri. Mm. Että se tuli tosi rajuna heti, että tämä on nyt se, mä oikein tunsin, kun tämä kenttä niin kuin tärähti, että totahan ei nyt pitänyt niin kuin katsoa ollenkaan. Ja se lähti, mä sitten samaan aikaan, kun mä vedin niitä kursseja ja kävin tätä kirjoitusprosessia ennen koronaa, niin mä aina vein vähän niitä ajatuksia sitten sinne ryhmään ja katsoin, miten se prosessi reagoi siihen ihmisillä. Niin se, mikä oli tosi vaikuttava niin kuin havainto heti oli, että kun mä otin esiin, että niin, mä rupesin ihmettelemään sitä, että niin raju kuin se häpeä on, niin jotenkin niissä ryhmissä, kun on turvallista, niin se kuitenkin aika helposti sit sulautuu. Ja sitten kun on sen kanssa oppinut ja mulla on hyvät niin kuin metodit siihen sit syntynyt vuosien varrella, millä se aukeaa kuitenkin jollain tavalla hämmästyttävän helposti sit jossain kohtaa kuitenkin. Ja sitten kuitenkin tulee joku takapakki. Niin. Mä ihmettelin, että kun mä lähdin aluksi siitä, että se on vaan niin kuin historiallinen trauma tavallaan, että se tulee niin kuin menneisyydestä ja nyt me puretaan se. Mutta sitten mä rupesin tajun, että ei se ole vaan niin, että tässä meidän nykyajassa on jotakin, joka koko ajan niin kuin pitää olla pakettia. Ja sitten mä lähdin niin kuin sitä tutkimaan ja sitten mä tajusin, että meillä on niin kuin se häväistyksi tulemisen pelko on valtava. Ja sitten kun me erotetaan nämä kaksi toisistaan, niin se oma häpeän tunne tipahtaa ihan johonkin niin kuin kolmasosaan.
että okei, että tämä on mun häpeä ja tämän kanssa mun pitää työskennellä. Joo. Mutta jos mä katson ympärille, että minkälaista se jatkuva häpäiseminen on, se pienen pieni tiedäksi, joskus ihan sanaton mulkaisu tai joku sellainen, että sua niin kuin, tai ei voi näin tehdä tai tätä. Että semmoinen niin kuin hyvin hienovarainen. Niin jos me tajutaan, että se tulee sieltä, että mä en enää suostu siihen, mä en suostu kantaa muiden häpeää, mä en suostu enää häväistäväksi ja rajoja harjoitellaan tosi paljon. Niin yhtäkkiä se oma häpeä ei olekaan niin iso ja yhtäkkiä alkaakin kiinnittää huomioon, että miten mä niin kuin elän, minkälaisessa ympäristössä mä elän. Niin. Onko se koko ajan mulle jotenkin, minkälaisten ihmisten kanssa mä niin kuin oon. Niin se oli aika semmoinen iso, mikä muutti heti sen kirjan niin kuin suuntaa vähän niin kuin alueelle, johon mä en ollut valmistautunut. Niin, kun mä tutkin vähän sun taustaa, niin sä oot liike-elämässä tehnyt ensin pitkään uran korkealla tasolla ja sit sä oot mennyt tähän, miksi mä en sano tästä henkisiin asioihin, tämä henkinen on jotenkin semmoinen sana, oikeastaan minua hävettää sanoista, mutta mä en tällä hetkellä löydä muuten sanaa. Miten tämä on niin kuin tämä liike-elämästä hypätä henkiseen? No se tavallaan, siis mä oon ekonomikoulutukseltaan tosiaan ja 20 vuotta olin siellä bisnesmaailmassa ja mainostoimistoissa ja Nokialla ja vaikka missä. Tavallaan mut oli niinku kasvatettu siihen myöskin ja mä siis rakastin sitä työtäni. Mulla oli niinku siinä putkessa ollessani, niin mä sain tehdä just niitä töitä, mitä mä eniten toivoin. Ja se oli kiinnostavaa ja kiehtovaa, mutta jollakin tavalla mä sitten rupesin palaa jossain vaiheessa loppuun ja tuli ihan sen totaalinen burnoutti. Onko siinä jotenkin siinä, kun ajattelee niinku bisnesmaailmaa ja kun on vähän korkeammalla siellä, niin onko siinä aikaa niinku katsoa, että mitä mä oikeastaan teen, vaan onko se koko ajan semmoista ympyrä, joka menee eteenpäin sen rahan perässä ja menestymisen perässä jotenkin, että ei yhtään hävetä, mitä tahansa tekee, kun vaan saisi rahaa ja no, pelkästään on niin, ja se onkin kiinnostavaa nyt, kun mä katson itseäni niin kuin siihen aikaan, niin en mä rahan perässä, enkä edes oikeastaan menestyksen, vaan se oli jonkin näköinen, niin kuin mä luulin olevani kauhean merkittävällä asialla. Mä luulin, että se mitä mä teen muuttaa maailmaa paremmaksi. Ja olihan siellä niin kuin semmoinen kuitenkin, että mä olin niin kuin siinä tikapuuhierarkiassa, mikä on hirveän syvällä meissä, niin kuin joku se semmoinen etenemisen pakko. Ja sehän on luonnoton, se sellainen niin kuin kiipeäminen. Ja sitten se, mikä mä opin kanssa, kun mä noita neurojuttuja sitten perehdyin ja nimenomaan siihen häpeän näkökulmasta, niin rationaalinen ympäristö on itsessään ihmiselle traumatisoiva. Eli tavallaan, niin kuin jos me ollaan, mitä rationaalisempi se on, se ikään kuin kaventunut se ajattelu, niin se on neurologisesti ja ihmisen niin kuin organismin kannalta itsessään traumatisoivaa. Ja tämä oli aika raju havainto, koska Suomi on aika rationaalinen maa. Eli me koko ajan eletään niin kuin hyvin vajaasti ihmisenä. Ja se tavallaan se semmoinen niin kuin mentaalinen joku energia niin kuin on yliedustettuna. Ja siihen tulee joku semmoinen, että me ei niin kuin tajuta, me ollaan sokeita ja me ei tunneta sitä tarvetta, mikä on niin kuin ihmisyyden yhteyden tarve ja empatia. Ja se, millä me kuitenkin niin kuin oikeasti eletään. Niin siitä tulee semmoinen jonkinnäköinen niin kuin kuivuminen ja nääntyminen jollakin hyvin semmoisella syvällä tasolla, kun vaan pahtaa siellä ja sitten se ihminen vaan, varsinkin nainen, koska meidät kehollisesti vielä vähemmän on luotu semmoiseen systeemiin. Niin. Sitten naisen kehot ei kestä sitä, että helpommin naiset vielä sitten jotenkin uupuu siellä. Sä sanot äsken, että menestyminen on luonnotonta. En mä sanonut, no menestyminen on luonnotonta. Mä sanoin, että se sellainen, mihin tämä länsimainen, se on tämä maskuliinin ylivalta, kun tuli sitten, milloin ennen elettiin niin kuin tavallaan tämmöisessä monimuotoisessa, tasapuolisessa maailmassa. Ja sitten kun maskuliini päätti asettaa itsensä pikkuhiljaa yläpuolelle, eli rupesikin omistamaan. Eli ennen
tätä maskuliini ylivaltaa, joka on asettu jonnekin 3-5 000 vuotta sitten, haluttiin ruveta omistamaan maata. Se muutti kaiken. Laajentua ja omistaa. Ja silloin alkoi tulla vähän tämmöinen niin kuin vallanhalu, että mulla tavallaan se muuttui se, että et pitää olla niin kuin se, kuka omistaa, on ikään kuin se kuningas. Niin. Ja jonkinnäköinen tämmöinen hierarkkinen, että jotkut on alempana, tekee niitä duunihommia, ja jotkut on ylempänä, jotka omistaa. Ja siitä on tullut vähän tämmöinen niin kuin pyramidihuijaus, tämä maailma, missä me eletään, ja se perustuu siihen, että koko ajan vähän häpäistään niitä, jotka on siellä alempana, ja havitellaan sitä, ja jokaisella on vähän niin kuin omanlaisensa tarina siihen. Yksi hakee ihan puhtaasti rahaa, toinen hakee menestystä ja statusta, ja mulla se oli kuitenkin se, mikä mua ajoi, niin oli sellaista, että se oli vaan hirveän kiinnostavaa, mutta nyt kun mä mietin sitä, niin kyllä sieltä löytyy jonkinnäköinen niin kuin vaikutusvallan, että mä voin tehdä asioita, jotka on kauhean kiehtovia ja ne tuo mulle tyydytystä. Mutta kyllä siinä, jos mä oon hirveän rehellinen, niin kyllähän se oli jonkinnäköisen vaikutusvallan halua myöskin. Niin. Vaikka se ei niin kuin ollut niin kuin status ja asema, vaan se, mitä mä saan tehdä. Niin kyllä sieltä mä löysin sitten ihan selkeästi tämmöisiä niin kuin drivereita. Niin. Onko semmoinen niin vankila, semmoinen vankila, josta on vaikea päästä irti, koska siellä on muita vankeja, jotka on samalla siinä vaikutusvallan niin kuin ympyrässä ja voi jollain tavalla häpäistä niitä alempana olevia ihmisiä. Mm. Jotenkin semmoinen, mikä se attitude vai miksi sanotaan, joka on semmoinen sosiaalinen yhteisö, että me ollaan parempia kuin noin muut, koska meillä on valta, meillä on rahaa ja meillä on mitä tahansa sitten. Niin Kyllä, siis se on kaikki ilmiöitä siitä ja sitten mitä ylemmän, että sit jossain kohtaa se, jos johonkin asti se voi olla ihan tervettä ja kohtuullista, että jollakin on enemmän, mutta ne pitää huolta vähän sitten niin kuin muista samalla ja näin, mutta sitten kun se on mennyt nykyään niin, niin epäterveeksi, että tavallaan se menee niin kuin ihan luonnottomuuksiin, kuinka paljon jotkut niin kuin omistaa ja haluaa yhä enemmän ja kuinka vähän joillakin on, vaikka sitä kuinka perustellaan, että tämä köyhyys on vähentynyt. Mutta noin niin kuin ihmisyyden hierarkisesti, niin se on niin kuin vaan jotenkin se epätasa-arvo lisääntynyt. Jossain kohtaa ihmisten täytyy niin kuin sulkea, että semmoinen jonkinnäköinen niin kuin moraalinen tai eettinen häpeä alkaa kaivertamaan, että se ihminen tietää itsekin, että tämä ei ole niin kuin oikeudenmukaista. Niin silloinhan ihmiset nämä, mitä ylemmälle ne menee, ne rupeaa jotenkin eristämään itseään, ettei niiden tarvitse kohdata niitä köyhempiä. Joo. Ja se vaan niin kuin pahentaa sitä asiaa. Sitten ne keskenään on siellä yltäkylläisyydessään ja jollakin tavalla niin kuin eristää itseään, koska jos he näkisivät ja katsoisivat silmiin jotakin ihmistä siellä alemmilla tasoilla, niin ne ei kestä sitä omaa häpeänsä, mitä se aiheuttaa. Eletäänkö me oikeastaan kahdessa eri maailmassa tässä enemmässäkin, useammassakin ihan realiteeteissa tässä maapallolla? Aika monessakin. Mutta se oikeastaan, että tavallaan se, mikä mua kiinnostaa, on sitten taas kääntää niinku se katse ihmiseen itseensä, että ne rakenteet on meidän sisällä. Niin. Ne on meidän hermostossa ne rakenteet. Ja sitten kun me vaan tajutaan se ja ymmärretään, että on hirveän helppo syyttää sit siellä jossain jotain muuta. Itse asiassa kun kääntää niinku huomion itseensä, niin se on aika karua. Että ketä mä katson alaspäin? Ketä mä en huomioi? Se on hirvittävä. Mä menin ihan kriisiin siitä. Mulla on niinku todella jokut rakenteet murtu, kun mä rupesin katsomaan. Että ei kauheeta. Että mähän on niinku tämmöinen white supremacy, tiedäks, niinku ilmentymä aivan täysin, että mä ihan niin kuin romahdin siitä, kun mä kirjoitin sit näitä asioita auki, ne todella tuli mun eteeni semmoisena hyvin niin kuin kehollisena. Ja no nyt kun tämä rasismi sitten putkahti isosti pintaan silloin toukokuussa, ja mä olin jo lukenut tämän kirjaa varten yhden kirjan, mikä sitten tuli tosi keskeiseksi, tämä tämmöinen Resma Manekem, musta terapeutti, joka on kirjoittanut siitä nimenomaan rasismista, kuinka se on meidän kehoissa. Ja että kuinka hän ei ole koskaan turvassa kehollisesti, kun on yksikin valkoinen huoneessa. Että siinä on se vallan hierarkia siinä ihmisen niin kuin systeemissä ja se on heti siinä kentässä. Ja mä oon paljon lukenut niin kuin niistä mustien aktivistien ja mustaihosten ja myöskin näiden Pohjois-Amerikan
indigenous-aktivistien niin kuin kirjoituksia, että miten ne niin kuin kokee maailmaa, niin se on kyllä aika avartavaa. Ja se on aika hirveetä, miten me ei tajuta sitä, kuinka se meidän tämä niin kuin etuoikeutettuus on meidän systeemissä. Me kannetaan sitä koko ajan, eikä me tiedosteta sitä. Niin se oli mulle sellainen iso revelation, että tavallaan tämä Resma Menakemi just sanoi, että se suurin aktivismi on sitä, että me itse jokainen ihminen ikään kuin vapautetaan kehomme siitä hierarkiasta. Ja niin. Meistä tulee sellainen niin kuin avoin luonnollinen hermosto, ja jolla me kyetään kohtaamaan ihmisiä tasa-arvoisesti ja luonnollisesti. Se on sitä suurinta radikalismia. Vaatiiko se rohkeutta? No se vaatii rohkeutta siinä oman itsensä kohtaamisessa ennen kaikkea. Mm. Sitten sen jälkeen, että se oma keho avautuu ensin niin kuin ja näkee ja kokee ja uskaltaa päästää irti niistä sisäisistä rakenteista. Ja häpeähän on se, joka pitää niitä yllä. Että häpeä työskentely on jo itsessään. Kun me lähdetään häpeä purkamaan, ne puretaan riitä rakenteita. Mm. Että se on tavallaan hirveän yksinkertaista sitten. Ja sitten jossain kohtaa sieltä alkaa herää. Sekin on niinku mielenkiintoinen, että ihmisellä on niinku geneettinen. Meidän DNAssa on oikeudenmukaisuus. Mm. Että se on tutkittu myöskin. Ja tavallaan niinku meillä on syvä tieto siitä, mikä on syvällä ihmisyyden tasolla oikein ja väärin. Ja sitten kun me aletaan päästä siihen kiinni, me annetaan sen niin kuin nousta sieltä, niin silloin meihin tulee semmoinen niin kuin oikeuden taju ja integriteetti, joka tavallaan toimii tilanteissa, jossa jotakin häpästään tai puhutaan niin kuin epäoikeudenmukaisesti tai jotenkin halveksivasti, niin se vaan tulee jostakin, että ei voi enää pitää suutaan kiinni. Että se ikään kuin se oikeudenmukaisuuden voima rupeaa vaan toimimaan sieltä. Ja sun ei tarvitse enää miettiä, että uskallanko mä vai en mä uskalla. Se niin kuin vaatii sitä, että sä puolustat toista niin kuin epäoikeudenmukaisuuden tilanteessa. Tai uskallat nousta sit kommentoimaan jotain häpäisevää henkilöä siellä. Että toi ei ole niin kuin oikein. Mm. Mä mietin sitä, että kun samalla sinä kerrot tätä, niin minä näen semmoisen kuvan, että on ihminen, on yksin, missä sitten onkin yhteisössä, koulussa. Ja on se semmoinen häpäisyn kulttuuri, semmoinen nokkimisjärjestys ja on semmoinen hierarkia syntynyt ja jotkut tukevat näitä nokkijoita ja sitten on se hiljainen enemmistö, joka on siellä ja katsoo ja toisaalta haluaa sekantoa, mutta ei halua. Ja on kaiken näköistä meneillään, niin miten ihminen, joka on siinä kuilussa, miten se yksin pärjää? Itse asiassa hän ei pärjääkään, ja nyt sä nostat ihan älyttömän keskeisen asian esiin, joka on nämä hiljaiset toisaalle katsojat. Mm. Koska ne pitäisi nyt niinku herättää, koska se on tietysti tuossa häpeätyöskentelyssä paljon tulee sieltä kotoa, mutta sitten tämä koulukiusaamisen traumatisoiva vaikutus on niin järkyttävää, että jos ihmiset tajuaisivat sen, miten se rikkoo ihmisen sielua ja maailman kuvaa, että kuinka tämä maailmalla on lupa kohdella mua, niin me tehtäisiin 100 kertaa enemmän sen eteen, että se jotenkin saadaan kuriin. Se on ihan hirvittävää, mitä se aiheuttaa ihmisille. Ihmiset ei niin kuin muistakaan, mutta sitten kun se häpeä alkaa niin kuin kuoriutumaan, niin sieltä tulee niin jäätäviä niitä niin kuin muistoja nimenomaan sieltä koulukiusaamisesta. Ja se, mä muistan aina yhden naisen, kun se jotenkin niin kuvasi sen, että tavallaan hän, että ei se ollut pahinta ne, jotka kiusas, koska lapsellakin on jonkinnäköinen taju, että ne kiusaajat on tavallaan eniten rikki. Mutta kaikista kamalinta oli se, kun kaikki katsoi toisaalle ja kukaan ei auttanut. Se on se, mikä rikkoo ihmisen. Se on se eniten rikkova, että mua ei puolusteta, että mulle saa tehdä mitä vaan, ja toiset vaan niin kuin ei näe sitä. Niin se on se vielä traumatisoivampi asia. Ja jos tämä ymmärrettäisiin, niin koulussa puututtaisiin tähän tosi paljon. Mm. Että siellä puututaan vasta silloin, kun asiat on jo siinä jamassa, että se on tavallaan rakentunut jo pitkään se tilanne. Et Brené Brownhan sanoi, ja sitäkin on tutkittu, että
kaikki väkivalta alkaa tämmöisestä niin kuin dehumanizing talk, eli epäinhimillisestä puheesta pitkään. Vaan ruvetaan vähän sillain dissaa jotain. Et se on vähän sellaista grooming. Et me vähän niin kuin, ja sitten se alkaa, ja sitten vasta kun se ihminen on ikään kuin epäinhimillistetty, tai se lapsi epäinhimillistetty ikään kuin inhimillisyyden tuolle puolen, niin sitten sitä voi ruveta kiusaamaan. Ja se on ihan karmeita, me ei nähdä tätä. Niin, ja se yhteisö sitten hylkää tietyllä tavalla sen, koska pidetään sitä välimatkaa. Ehkä siinä justiin se, että tämä enemmistö pelkää, että jossain vaiheessa tämä kiusaaja, ne on ottanut sen voimaa siinä, niin kääntyy heitä vastaan. Kyllä. Tai jotain. Ja itse asiassa olet ihan oikeassa jo. Ja sekin liittyy häpeään, koska siellä on se häpeä alla. Ja häpeävä ihminen, jolla on se oma häpeä, on niin kuin liian semmoinen voimakas, mikä on kaikki suomalaiset käytännössä. Niin tuommoinen kiusaamistilanne aiheuttaa sen oman häväistyksi tulemisen pelon. Että se niin kuin jähmettää, että sitä on tavallaan niin kuin jähmettynyt. Ja se on jonkinnäköinen kollektiivinen dissosiaatio. Et mä en katso tonne, koska mua sattuu liikaa se pelkkä ajatuskin. Mm. Ja suomalainen käsite myötä häpeä toimii, yksi aspekti sitä on tämä, että tilanne, jossa luonnollinen reaktio olisi myötätunto, niin me tunnetaan myötä häpeää. Joko me ikään kuin ruvetaan suojelemaan, niin kuin ikään kuin halutaan, että se ja itse asiassa se on jännä, että se jonkinnäköinen myötähäpeä ei kuitenkaan ilmennyt ja kanavoidu semmoiseksi terveeksi sen uhrin niin kuin suojelemiseksi, vaan joksikuksi muuksi. Tai jähmettyy itse ja dissosioituu itse, eikä mene siihen tilanteeseen niin kuin apuun. Et semmoinen niin kuin jonkinnäköinen traumajähmettyminen syntyy tilanteessa, jossa se terve impulssi olisi auttaa. Ja sitten kun se koko porukka on ihan jähmettyneenä, opettaja mukaan luettuna, niin ne ei niin kuin tavallaan kykene katsomaan sitä tilannetta, että täällähän on tällainen sanaton kenttä, jossa tapahtuu halveksuntaa ja kiusaamista henkilöä. Jos mä niin kuin teen semmoisen pikkusen psykologisen niin kuin kuvan, että ei välttämättä ole oikea, mutta sanon. Meillä on tässä semmoinen nuori alkava psykopaatti, joka harjoittelee erilaisia juttuja koulussa, kiusaamista ja muuta, ja tietyllä manipuloi ryhmää ja löytää aina uhrinsa, joku, jonka voi yrittää alistaa ja näin. Niin onko se pelko niin tässä ympärillä olevissa se, että joko minussa on se psykopaatti jollain tavalla, tai että jotenkin se tietynlainen semmoinen mielenvikaisuuden, joka lapsilla ei ole vielä niin kuin sillä tavalla, kun aikuisella ehkä tuomittavaa tai muuta, mutta että se on tietysti niin vaikea niin kuin lapsille, kun lapset on kehittyviä ja on se ryhmädynamiikka niin tärkeää jotenkin se muiden hyväksyntä, niin saattaa vastuu se siitä, että miksi te niin kuin puolusta tätä yhtä, koska tässä vaan monet kiusat on voimakkaita ihmisiä psyykkisesti ja myös fyysisesti, niin menepä siihen sitten väliin jotenkin, kun itse niin kuin omissa murrosiän ongelmissa. No tavallaan mä kääntäisin tossa, että meillä ei osata, ja se on kans tämän häpeän erillisyyden niin kuin kulttuurin seurausta, että meillä ei ole semmoista kollektiivista tajua, mikä on ihmiselle luonnollinen ominaisuus. Meiltä puuttuu niin kuin lauman taju, se kollektiivisen ilmapiirin ja kentän taju. Ja silloin kun me ollaan vähän niin kuin jo avautuneita ja ymmärretään kiinnittää huomioon vähän niin kuin muihinkin kuin itsemme, niin itse asiassa semmoinen ilmapiiri on tunnistettavissa tosi helposti. Se on aikuisen tehtävä, jos lapsista puhutaan. Se on johdon tehtävä, jos yrityksistä puhutaan. Se on vanhempien tehtävä, jos perheistä puhutaan. Että onko siellä turvallinen kannattelu ja oikeudenmukaisuus, myötätunto, rakkaus, integriteetti. Ja sellaisessa kentässä on niin kuin mahdotonta kiusata.
Se kenttä on sellainen, että se, jos joku yrittää, niin se tavallaan niin kuin se kääntyy, se tulee bumerangina takaisin. Mm. Mä oon joskus ollut tämmöisissä tilanteissa, no vaikka Tanskassa, kun mä kävin sitä osso-terapeuttikoulutusta ja siellä ryhmissä oltiin 1,5 vuotta hirveä määrä ryhmiä. Ja siellä mä muistan sitten, kun oli tällainen tilanne, jossa oli niin kuin hyvin, hyvin hieno ilmapiiri. Ja sitten joku ihminen yritti sieltä vähän ryhtyä jotenkin niin kuin aika sellaisella häpäisellä energialla ikään kuin ilmentämään jotakin hyvin negatiivista. Ja se koko ryhmä kääntyi siihen niin kuin tavallaan. Se oli niin kuin, että toi ei käy. Mm. Että se meni heti niin kuin näin sille takaisin. Että tavallaan terve ilmapiiri jollakin tavalla toimii semmoisena, että sellainen toiminta on aika vaikeaa. Niin. Että tämä on niin kuin yksi asia. Ja sehän puuttuu, eli jos ei siellä ole kannattelua ja turvaa siellä, vaikka jos kouluista puhutaan, koska se on niin kuin sen äärimmäinen esimerkki tästä, niin turvattomat lapset rupeaa ottaa valtaa siellä. Ja mä en käyttäisi kauhean helposti psykopaatti, koska se on yksi tapa vaan saada huomioon ja rakkautta, minkä on kotoa oppinut. Mä rupean sitten taas ottaa sen vallan, kun mä en ole saanut turvaa. Se on selviytymistrategia. Mutta ongelma on se, että kun siihen lähdetään mukaan ja se eskaloituu ja jotain kiusataan, niin sitä tilannetta ei oteta haltuun niin kuin ajoissa aikuisten taholta. Voidaanko me sitten syyttää koulujohtoa tai opettajia, vanhempia, että heillä itsellä on häpeän alkemia selvillä ja miten he pystyvät sitten ohjaamaan lapsia, kun itsekään tajua, että mitä oikeastaan siellä sisällä on ja mitä he tuntevat häpeää. Kyllä, siinä sä sen, just kiteytät sen haasteen, että se on niin syvällä meidän kulttuurissa, se on kaikkialla. Niin. Ja eniten siitä kärsii tietenkin lapset ja sitten vanhukset. Kuinka ne on häväisty sinne. Niin. Ihmiset, jotka on tehneet elämänsä niin kuin eläneet ja tehneet työnsä ja kasvattaneet lapsensa ja sitten ne laitetaan tollaisiin olosuhteisiin, niin se on sitten se toinen ääripää. Eli tavallaan nämä ei-tuottavat lapset, vanhukset ja sellaiset ihmiset, jotka ei jostakin syystä kykene osallistumaan tähän tuotantotalouteen, niin nehän, eihän niistä kukaan välitä oikeasti. Et se niin kun on niin iso semmoinen arvomaailmakysymys. Niin. Että se on niin, kuin niin rakenteellinen, että niin kuin Martti Siirala, tämmöinen terapeutti edesmennyt, niin hän niin kuin, yksi mun luku tuossa kirjassakin on se hänen kirjansa otsikko, että siitä pitää puhua, mistä on vaiettu, eli onko kulttuurisairas vai yksilösairas silloin, kun tapahtuu väkivaltaa esimerkiksi. Että kyllähän se on niin kuin kulttuurinen ongelma. Niin siitä vaan pitää ruveta puhumaan. Ja yhä enemmän ihmisiä, jotka ei tavallaan enää niin kuin suostu siihen. Ja rupeaa puhumaan ääneen, että tämä ei ole enää. Että ei ole enää niin kuin siinä häväistyksi tulemisen pelossa. Ei se tarkoita sitä, etteikö tuntisi häpeää. Mutta se ei enää niin kuin lamaannuta. Ja se oikeudenmukaisuus niin kuin voittaa. Joo. Onko jos nyt kaikki Suomen kasvattajat ja korkeammassa asemassa ovat ihmiset, ja jotka joutuu jotenkin katsomaan toisia. Jos he nyt kaikki lukisivat sun kirjan, Häpeän alkemia, niin riittäisikö tämä nyt sitten, että he ymmärtäisivät tämän ja voisi sitten siitä vaan hoksus pokkus muuttaa tätä juttua ja koko maailma olisi erilainen, vai mitä pitäisi tehdä? No sanotaan nyt, että mä luulen, että aika moni, mä toivon, että tota kirjaa lukisi sellaiset ihmiset, jotka luulee, että häpeä ei kosketa heitä. Koska kaikki tähän asti semmoiset isot tekijät, jotka on tuoneet niin kuin häpeää esille esimerkillisesti, niin ne on yleensä tulleet vähän semmoisesta alkoholistiperheestä tai jostakin niin kuin hyvin selkeän traumatisoivasta taustasta. Selkeästä niin kuin sillain yleisesti ymmärretystä niin kuin jotenkin hankalista lähtökohdista. Mutta tavallaan, mähän tuun semmoisesta taustasta, että mä oon tavallaan saanut niin kuin kaiken. Mutta silti jotenkin joku ei, eli tämmöiset niin kuin niin kuin syvä niin kuin kyky olla läheisessä ihmissuhteissa oli jotenkin hirvittävän rikki. Jotenkin mä uuvutin itseäni semmoisella loputtomalla suorittamisella ja näin. Niin tämähän on hyvin suomalainen ilmiö ja tavallaan just ne, ja eihän mä tuntenut mitään häpeää, en mä tiennyt mikä se on, kunnes mä sitten romahdin riittävästi, että se niinku tuli, okei, nyt mä ymmärrän. Elikkä
Eli mä toivon, että hirveän monet ihmiset lukisivat ton kirjan, koska siitä saa niin kuin näkökulmia siihen asiaan, jotka avaa itselleen katsoa maailmaa vähän eri tavalla. Ja sitten sä vaan rupeat niin kuin näkemään. Toi on aika semmoinen kirja, että ne, jotka on sen tähän asti lukenut, niin ne on, että okei, ja terapiaan saman tien. Eli siis se ravistelee sun systeemit. Se ei ole vaan niin kuin mielen, vaan sulla niin kuin aukeaa ne prosessit siinä sit lukiessa. Mutta kyllähän se sitten edellyttää sitä tavalla tai toisella, että ihminen kääntyisi niin kuin vähän sit itseään kohti. Niin. Että mites mä niin kuin elän täällä tätä elämää ja ihmisyyttä. Ja... Että onko lopultakin niin kuin sen häpeän alkemia niin kuin sellainen alkuaskel siihen ihmisyyttä kohti ja suurempiin syvällisempiin kysymyksiin elämästä ja tarkoituksesta? No se olisi mun mielestä... Sellainen aika ravisuttava tapa saada näkökulmia sellaisiin asioihin, joista on vaiettu, jolle on itse ollut sokea, jota ei voi, mutta sitten saman tien, kun se on siinä sun edessä, niin sä tajut ja yhtäkkiä sä näet sitä joka puolella. Mm. Sitten se on kullekin niin kun oma prosessi sitten, miten se jatkuu, koska toi on sillä tavalla tehty, että siinä on niin kun erilaisia näkökulmia ja vähän eri ihmiset nappaa vähän eri jutun, mikä sen yksilön elämässä onkin se isoin. Portti tavallaan. Ja sitten se prosessi jatkuu niin kuin ihmisessä itsessään. Et mä vaan tuon niin kuin semmosia vähän niin kuin hyppylautoja, katsoa asiasta vähän eri kulmasta ja lähtee niin kuin jatkamaan sitten omaa tietä. No mites tästä eteenpäin? No sanotaan nyt siis omalla kohdalla esimerkiksi, mihin toi niin kuin johtaa. Se on, että et yhä enemmän niin kuin jos sitä katsoo niin kuin sitä koko matkaa, niin häpeä on niin kuin se, joka pitää meidät semmoisessa luonnottomassa tilassa. Eli se meidän luontainen kasvuimpulssi ei kykene ilmentymään. Ja me ollaan erillisiä. Me ollaan aina erillisiä. Erillisiä itsestä, toisesta, luonnosta, pyhyydestä, kaikesta. Ja se häpeän prosessi tietyllä tavalla niin kuin avaa sut yhteyteen. Ja sitten pitää opetella sitä yhteyttä ihmisten kanssa, koska häpeä rikkoo. Se häpeä on semmoinen, että kun me ollaan oikeassa elävässä yhteydessä, niin siinä tulee semmoinen hajoamistila. Niin meidän täytyy ruveta opettelemaan olemaan ihmisiksi, mitä se tarkoittaa, se yhteys. Sen tyyppistä työskentelyä sitten on paljon. Ja kehollisuutta, kehon tulemista. Ja sieltä se vaan rupeaa sitten aukeamaan se elävä kasvuimpulssi, eli se jokaisen ainutlaatuinen niin kuin, impulssi, mikä meissä kaikissa on, että elämä haluaa ilmentyä jokaisen kautta uniikilla tavalla. Mm. Uskaltaa antautua sille, että se on oikeastaan sitten se seuraava, että ensimmäinen vaihe on niin kuin rakenteiden purkamista ja opettelua olemaan ihmisiksi yhteydessä luontoon kaikkein ja myös pyhyyteen, siis pyhyys avautuu häpeätyöskentelyssä todella radikaalilla tavalla, joka taas pelästyttää ihmisiä. Ja, eli mä puhun tämmöistä niin kuin orgaanisesta henkisyydestä, eli se on meissä rakennettuna, ja kun se vaan puretaan ne esteet, niin siellä se on. Ei tarvitse mitään monimutkaisia tämmöisiä niin kuin oppijärjestelmiä ollenkaan päinvastoin. Mutta sitten alkaakin se opettelu, että okei, että miten mä elän tätä elämää niin kuin vapaana. Että mitä mä tarvin, ja yhtäkkiä sieltä alkaakin löytyy nämä tämmöiset, niin kuin, että elämä onkin oikeastaan vähän enemmän syklistä kuin lineaarista, että mitä meiltä on otettu pois, jotta me pysytään semmoisessa jähmeydessä, niin esimerkiksi kaikki nämä isot traumaterapeutitkin niin kuin suosittelee piirissä istumista, shamaanirumpuja, laulamista, tanssimista, haltioitumista. Ne on hyvin tällaisia perusasioita yhtäkkiä. Että me otetaankin niitä meidän elämään, ihan tähän nykypäivään. Ja ihmiset tarvitsisi terapiaa niin kuin paljon vähemmän kuin meillä olisi niin kuin nämä vanhakunnon piiri. Makkaranpaistoa yhdessä. Joo, ihan totta. Mitä? Aika yksinkertaista. Niin. Mä mietin tässä sun kirjan lukijakuntaa, niin siinä on niin kuin, semmoinen kuva on, että siinä ei varmaan ole niin kuin sellaista niin kuin yksittäistä niin kuin ryhmää. Että siinä on ihan nuorista aikuisista varmaan niin kuin 100-vuotiaaksi asti, ja jokainen on omassa siinä fyysisessä kehossa, siinä sen tuomissa jutuissa ja kokemuksissa, mitä on tullut elämään, niin onko siinä niin kuin vaan sitten, että miten
missä vaiheessa on elämässä, että miten tämä häpeän kokeminen ja sit selkeytyminen niin tapahtuu, että mitä ne on niin yksinkertaista kuin, että okei, me hävitään kaikki, mutta eihän se niin yksinkertaista, jokaisella on se oma tarinansa. Kyllä, mutta se onkin just löytää se oma häpeäohjelmisto. Ja sen takia mä aina kutsun ihmistä niin kuin kysymään itseltä, että haluanko mä olla luonnollinen? Haluanko mä antaa itteni olla just sellainen kuin mä olen? Se lähtee niin kuin siitä. Saanko mä nyt, että mä en halua olla jotain, että toi on tuollain ihana tuolla somessa, tuollain hienosti menee ja pärjäilee ja tekee juttuja, että mä haluan olla semmoinen. Vaan ei, että mä haluan olla niin kuin oma originelli itseni, että se lähtee siitä. Ja toinen on niin kuin ankkuroituminen semmoinen, että mikä on niin kuin mun totuus, koska meitä on niin aivopestys, ja sen takia nämä kaikki tämmöiset niin kuin konspiraatiohärdellit on niin kuin päällä tällä hetkellä, koska ne isot rakenteet murtuu, ja ne viralliset totuudet, kukaan ei enää tiedä mistään mitään. Mitä sä tarkoitat isot rakenteet? Isot totuudet, että ennen oli kotiuskontoja, isänmaa ja näin tämä maailma toimii, ja tämmöiset totuudet, niin nehän niin kuin että eihän sellaisia enää ole, sellaisia, niin kuin, mitkä on pitänyt meitä vankeina, mutta omalla tavalla myös turvassa. Et nyt vähän jokaisen täytyy vähän katsoa tätä maailmaa, että mitä mieltä mä olen tästä, ja mikä on niin kuin totta, ja mikä ei ole totta, ja kauhean sekavia mielipiteitä. Ja joku sellainen, niin kuin, että okei, että miten mä itse olen mahdottunut kehoon ja tähän luontoon. Mulla on joku kyky arvioida, että onko tämä ihan huuhaata vai resonoiko tämä jossakin jotenkin, mutta mä en tiedä vielä. Et mä niinku oppii elämään vähän semmoisessa niinku ehkä-tilassa ja vähän niinku katsella, että mikä tässä niinku alkaa avautua semmoisena jotenkin todellisena silloin, kun kaikki on vähän sekavaa. Niin se vaatii semmoista omaa ankkuria johonkin syventään itseen ja maadottumiseen. Et täällä me ollaan ja linnut laulaa ja puut kasvaa, että ei tässä ole mitään hätää sit sillä tavalla kuitenkaan. Että elämä ei lopukaan siihen, että ei. Mä häpesin joskus, vaan sit se niin kuin lähtee avautumaan. Niin, ja se tavallaan niin kuin oikeastaan se häpeä on vaan niin kuin ymmärtää, että se on se mekanismi, joka pitää meidät vankina, mutta itse asiassa kiinnostavinta on se, mitä sieltä alta nousee. Niin. Se on koko ajan kiinnostavaa, mitä sieltä alta nousee. Meillä on tunteiden häpeää, seksuaalisuuden häpeää, yhteyden häpeää, näkemisen häpeää, vaikka mitä. Mehän ollaan tämmöinen shamaanikansa suomalaiset, että kun vähän rapsuttaa, niin sieltähän tulee tämmöinen hyvin voimakas luontoyhteys ja niin kuin kyky nähdä vähän toisia todellisuuksia. Niin mitä sen kanssa tehdään? Se on sitten se seuraava vaihe, että okei, miten mä elän täällä, kun mä oonkin vähän tietoisempi ja ymmärränkin näitä suurempia yhteyksiä. Ja et se on se oikea, ja se on se, mikä mua nyt kiinnostaa. Nyt mä oon tehnyt jonkun karmateon, kun toi on nyt tehty. Niin nyt mä oon ihan, että niin, että miten täysin vapaat ihmiset vois niinku elää tätä uutta aikaa, mikä tässä nyt syntyy. Että mitä se on? Onko nyt sillä tavalla, että sun kohdalla on niin kuin häpeä tämän kirjan myötä selkeytynyt ja sä alat niin kuin katsoa, että mitäs todella niin kuin... Kyllä, musta tuntuu, että mä oon riittävästi vapautunut siitä, että se jonkinnäköinen, että se ei ole mun kentässäni enää niin kuin tavallaan... Ja välillä se sitten on, mutta mä en niin kuin enää, se ei niin kuin enää niin kuin hallitse mua sillä lailla laisinkaan. Se on niin kuin tuttu, että mä tiedän mitä se on ja ei siinä ole mitään hätää. Ja sitten enemmän semmoinen joku luova voima vie mua niin kuin ihan voimakkaammin eteenpäin. Ja ei ole enää niin kuin, ei niin kuin pelkää, eikä ole tarve niin kuin uhitella eikä taistella kenenkään kanssa, vaan se on jotenkin semmoista orgaanista avautumista jollekin uudelle ja ennen kokemattomalle. Kaunis sanot, orgaanista avautumista uudelleen ja ennen kokemattomalle. Nyt on semmoinen sana tuli kuin, että menneisyydessä eläminen, että olisiko siinä, että me ihmiset sen häpeän myötä me pienetään sitä elämäämme ja me eletään menneisyyden muistoissa ja ei uskalleta avautua sille uudelleen ja ennen kokemattomalle. Just näin.
Juuri näin, niin kuin sä sanoit, se on. Ja toihan on niin kuin trauma. Mutta se, mikä tekee häpeätrauman erityiseksi verrattuna, jos ajattelee, että trauma ilman sitä aggressiivista niin kuin häpeä liitentää, on se, että se, mikä sieltä trauman alta avautuu, niin onkin jotain pahaa. Eli se häpeä ikään kuin, sit kun se trauma aukeaa ja se elämä alkaa virtaa, niin yhtäkkiä, mutta eihän noin saa olla. Eli se häpeä on niin kuin jonkinnäköinen elämän energian demonisointi ohjelmisto, eli ei saisi olla elossa kauheasti, eikä saisi niin kuin olla vapaa. Kirkekin on sanonut, että ihmisillä on tämmöinen dizziness of freedom, eli vapauden huimaus. Ja se on ihan totta, että sitten kun tulee tämmöisiä laajentumisia, niin on vähän, että oho, että aika erinäköinen tämä maailma nyt, että mitäs nyt, ja se on vähän pelottavaa. Mutta tähän häpeään liittyy vielä semmoinen, että se ei ole vaan pelottavaa, vaan se on jotenkin synnillistä. Mua rankaistaan nyt, kun mä näen näin. Yksi aspekti siinä prosessissa, varsinkin naisilla, on hyvin voimakas hulluksi tulemisen pelko jossakin vaiheessa. Niin. Se mieli rupeaa vapautumaan. Niin. Pelkää, että mä tuun hulluksi. Sitten tuli hiljaisuus. Toivottavasti kukaan katsoja ei ajattele, että tuli hulluksi. Niin. Se on varmaan siinä, että kaikenlaisia pelkoja on ja niiden takana on joku, niin kuin mä ymmärrän sun puheesta, niin kuin, että laajempi mahdollisuus totaaliseen elämiseen niillä avulla, mitä meillä on. Jokaisella meillä on henkilökohtaiset, miksi sen sanotaan, avut elämään ja kokemukset ja se on hienoa, joo. Elikkä siis, okei, ensimmäinen askel lukee sun kirja, toinen askel tulla sun häpeän alkemia terapia, vapautua, ruveta elämään, auttaa muita ihmisiä olemaan häpeävapaa. Sanotaan, että yksi ihan keskeinen on se, että ihminen alkaa toteuttamaan sitä omaa ainutlaatusta elämän virtaansa, niin kuin se virta haluaa ihmisen kautta toteutua. Jollakin se voi olla taidetta, jollakin se voi olla... Ihminen voi tehdä niin kuin mitä tahansa, mutta et mistä paikasta käsin se sitä tekee ja toteuttaa, niin se on niin kuin, se on se juttu. Eli mikä on se ihmisen... Niin kuin, et me ei olla täällä selviytymässä, vaan me ollaan täällä kasvamassa ja luomassa ja rakastamassa ja... Niin kuin, olemaan yhteydessä toistemme kanssa. Et ehkä se, että uskaltaa astua semmoisesta niin kuin selviytymistilasta, hengissä selviytymisen tilasta, jotenkin semmoiseen vapauteen ja löytämään muita ihmisiä, jotka elää siinä vapaammassa tilassa myös, koska tämmöinen yhdessä luomisen voima on hurja. Sitten se, kun ihmiset alkaa vähän vapautua, niin se, mitä ne luo yhdessä, se on eksponentaalista. Niin. Eli muutaman vapaan ihmisen, ja missä se energia on jossakin määrin jo vapautunut, niiden kyky niin kun luoda semmoista elävää tilaa on moninkertainen kuin vaan, että vaikka kolme ihmistä. Niin. Et se on semmoinen kiihtyvä. Joo. Sä sanoit tuossa, että hengissä selviytyminen ja sen paradoksi siinä, että lopultahan me kaikki kuollaan, että kukaan ei selvä täällä hengissä. Olisi jotenkin niin kuin elämän parodia, että me hävetään elää ja yritetään selviytyä hengissä ja lopulta me kuollaan häpeällisesti jollain tavalla, ei hyväksytä sitä, ei valmistauduta siihen, että okei, tämä loppuu tämä oleminen, kaikki nämä meidän pätemisen tarpeet ja muut. Niin, olisiko lopultakin sillä, että kun on selvittänyt häpeänsä elämässä, niin voi sitten kuolla jopa ehkä onnellisena, koska jotain elämää. Kyllä, ilman muuta just näin. Ja tavallaan siis se suurin suru sitten ihmisillä on se elämätön elämä. Niin.
Eli se, niin kuin se pelko ja pelätään kuolemaa ja sitten ei eletä. Mm. Ja jotenkin sekin liittyy tähän tämmöiseen ihmisen niin kuin lineaariseen malliin, mihin meidät on niin kuin harhautettu, jossa mennään vaan eteenpäin. Ja jos ajattelee, että elämä on kuitenkin syklistä, että kuukausirytmit ja vuoden ajat ja elämän erilaiset vaiheet, niin kuin mua itseäni kiinnostaa nyt tosi paljon esimerkiksi näin niin kuin naisena, niin nämä naisen siirtymäriitit, että kuinka paljon on aikanaan kiinnitetty niin kuin siihen panostettu, että tytöstä tulee, on kuukautiset, tytöstä tulee nainen. Niin. Sitten on synnytys, seuraava iso portaali, naisesta tulee äiti ja sitä tuetaan tosi paljon yhteisöllisesti sitä äitiyttä. Ja sitten vaihdevuodet ja naisesta tulee tietäjänainen ja täydessä voimassaan oleva. Tämä on, ja sitten on kuolema, joka on portaali seuraavaan vaiheeseen. Ja toisaalta nämä toistuu sitten myöskin niin kuin mikrotasolla ja elämäntasolla, että kun mennään luonnon sykleissä, niin opitaan se, että elämä on itse asiassa koko ajan pientä elämistä ja kuolemista. Ja me tiedetään, että aina sieltä tulee niin kuin uusi kierros. Me niin kuin opitaan päästään irti edellisistä vaiheista ja elämään täysillä sitä vaihetta, missä me sillä hetkellä ollaan. Niin. Ja taas me päästetään irti siitä. Ja silloin sitten se kuolema, kun se tulee, niin sekin on niin kuin luonnollisempaa. Niin. Et nythän ihmiset, lapset pitää kasvaa liian nopeasti joskus niin kuin pikkuaikuisiksi ja toisaalta sitten ei haluta vanhentua. Venytetään sitä nuoruutta niin kuin säällittävällä tavalla, kaiken näköisillä lääkkeillä pidetään sitten, ja sitten ei ole enää mitään. Mm. Eli tämähän on ihan epäluonnollinen, niin se aiheuttaa paljon semmoista tahdistusta, että jotenkin on menetetty se, mikä sillä hetkellä on se orgaaninen tapa niin kuin olla. Koska jokaisella vaiheella on jotain ainutlaatuista annettavaa. Niin. Eikä sitä kannata hävetä. Niin, mitä sussa tavallaan se häpeä on se, mikä lukitsee meidät pois näistä luonnollisista sykleistä, että tavallaan on kiinnostava puhua, että miksi me ei olla niissä sykleissä ja palata niihin. Se on niin kuin vielä isompi tapa sitten tässä häpeätyöskentelyssä, että sitten kun se häpeä on ymmärretty, että miten se minussa toimii, miten mä vaan katson toisaalle tai kramppaan tai voi huonosti, tai sitten kun se tulee näkyväksi, niin se alkaa purkautua, mutta samalla tavalla alkaa vahvistaa niitä asioita, mitkä niin kuin tukee sitä elämän elävää yhteyttä. Se on se varsinainen työskentely, on sit se, että miten mä niin kuin kiinnityn semmoiseen yhteydelliseen olemiseen ja elämiseen kaikilla tasoilla. Se on se varsinainen, mihin tässä pyritään. Mm. Ja mitä se sussa herättää tämmöinen ajatus niin kuin syklisyydestä noin niin kuin miehenä? Mm. Niin. Nainen tulee Venukselta ja mies tulee Marsista. Et kyllä tässä varmaan jotain eroja on. Mm. Mm. Joo. Tämä on aina niin kuin, hienoa, niin kuin, että pystyy haastattelemaan eri sukupuolta, että naisilla on niin kuin, sillä tavalla erilainen tapa kertoa asioista kuin miehillä. Ja se on jännä niin kuin miehenä niin kuin huomioida se ja katsoa, että miten jotenkin oppii naisen tavasta kertoa. Ja tämä on tosi kiintoisaa oppilaista. Mikä sulla itselläsi nyt tässä, kun mä oon tässä höpöttänyt sun vahdossa, niin mikä suhun itseesi henkilökohtaisesti jollain tavalla on ehkä tarttunut? Mikä sua askarruttaa, joku, mitä ei ole ehkä ennen tullut ajatelleeksi? Askarruttaa. Ehkä se, että kun aloitettiin tämä keskustelu, niin oli sellaista niin jännitystä, positiivista jännitystä, että mitä menee. Ja nyt me on tässä juteltu ja sä oot kertonut häpeästä. Mä oon oppinut paljon, tämä on tosi kiintoisaa. Ja sitten, voiko tätä jo jättää tätä keskustelua, vai voidaanko me mennä vielä jotenkin syvemmälle siinä, missä niin kuin,
missä niinku se vuorovaikutus, missä niinku kulkee raja, semmoinen tietynlainen, kunnioitetaan toistaan. Se on tärkeää. Ja sen mä huomaan, että mun oman häpeän prosessoimiseni ja selkeyttämiseni myötä vuosien saatossa, niin olen niin oppinut sen kunnioittamisen sen omaa prosessia kohtaan, sitten toisia kohtaan. Sitten olet jokaisella se oma tarina, se on niin kiintoisaa kuulla. Että miten jokainen voi vaikka muutamalla sanalla kertoa sen, ei tarvitse tuntia puhua näin YouTubessa. Että jokaisen tarina on aina kertainen. Ehkä se on just se, niin kuin, että mitä mä toivon, että myös, että sun kirja tuo, että ollaan niin kuin, riippumatta siitä, missä tasolla ihminen on yhteiskunnassa, mitä häntä on, onko yksi päättäjiä, ministereitä, presidenttejä, vai onko se niin kuin työttömänä jossain tuolla peräkylässä. Onko hän lappalainen, joka on kokenut alistamisen tai ulkomaalainen Suomessa. Onko hän jopa niin kuin joku, joka alistaa toisia. Mm. Jokainen niin kuin, jotain niin kuin oppisi tässä niin kuin sun kirjan kautta myötä. Ymmärtää sitä näkemään niiden rivien taakse oma itsensä peilautuvana. Minusta tuntuu, että se on hieno kirja. Tämä on tosi mahtavaa lukea tulevaisuudessa. Hienosti sanottu ja se oikeastaan toivottavasti ja se on just tuo tila, mistä sä nyt puhut, on usein se, että mihin siinä häpeätyöskennellä päädytään. Että se, mikä on se pelko, joka on pitänyt itsensä niin kuin itseltään salassa ja muilta salassa, koska pelkää, että tulee hylätyksi, jos sen avaa. Ja se on hyvin alintajuntaista se pelko. Ja sitten kun uskaltaakin lähteä siihen, ja jos on vielä ryhmässä, niin se onkin se, mikä eniten yhdistää. Ja se valtava, että kun pelkää, että jos mä tätä jaan, niin mut hylätään, mutta se onkin just se, mistä se syvempi yhteys syntyy, mitä on aina kaivannut. Ja se muuttaa ihmistä ihan täysin. Että se syvä yhteys ei tuu sieltä niin kuin menestystarinoiden jakamisesta, vaan jostakin ihan muusta. Ja kokea sitä sillä tavalla, että siinä on toinen ihminen, joka uskaltaa olla läsnä kuulemassa sitä. Se on se, mikä niin kuin muuttaa sitä ihmisen ihan niin kuin jotain syvää rakennetta. Joskus se ei tarvitse olla kuin yksi ihminen. Että semmoinen somehuutaminen on yhdenlainen tapa, että mä tuun vähän kaapista ulos nyt omana itsenäni ja kerron tämän kaiken, mitä mä oon niin kuin pelännyt kertoa. Niin. Mutta se ei tuo sitä semmoista hiljasta, syvää yhteyttä, mikä siihen aukeaa silloin, kun on läsnä oleva toinen ihminen paikalla. Joo. Ja se on se korjaava kokemus. Onko sulla vielä jotain erityistä sanottavaa tämän videon katsojille? Ehkä mä haluaisin vielä sen sanoa, mikä tulee siinä työskentelyssä ihmisille jotenkin yllätyksenä, että kun se ensimmäinen, mistä enemmän puhutaankin, on se häpeätyöskentely, että saanko olla haavoittuvainen, pelkäävä, epäonnistunut, että olenko silti, kuulunko joukkoon. Se on niin kuin se ensimmäinen niin kuin tai se vaihe. Ja saada niin kuin niitä syviä kokemuksia siitä yhteydestä, mikä syntyy just silloin, kun sen jakaa läsnä olevalle ihmiselle tai ryhmälle. Ja tulee kuulluksi ja nähdyksi hyväksytyksi siinä. Se on se niin kuin perustaso tietyllä tavalla, mutta sitten kun se elämänvirta alkaa sieltä nousemaan, niin sitten mennään toisenlaiseen, että onko mulla lupa kulkea omaa polkua. Ja se on itse asiassa vielä suurempi.
Ja aika paljon se keskustelu häpeästä on luonnollisestikin sit sillä tasolla, että saanko mä olla niin kuin vaan tämmöinen ihan ihminen. Mutta se on vielä jollakin tavalla ehkä tuntemattomampi se, että kun mä alan sitten olen aika elossa ja sitten mulla tulee näitä kaikkia näkemyksiä ja mä alan nähdä asioita, että tämä ei olekaan ok ja mä rupean vähän niin kuin puuttumaan asioihin, jotka ei ole ok. Ja toisaalta mä ehkä haluan niin kuin liittyä ihmisiin myös semmoisena niin kuin haltioitumisen ja yhdessä luomisen tilassa, niin sitten siihenkin meidän kulttuurilla on aika voimakkaat raamit. Niin se on niin kuin toinen puoli on sit sitä, että saako täällä olla elossa. Eli tämä tarina jatkuu. No se on tuossa kaikki tuossa samassa, mutta et kuitenkin, että siinä on vähän tämmöinen niin kuin U-käännös, että ensin mennään sinne ihmisyyden haavoittuvuuden ytimeen, josta se elämänvirta avautuu ja sitten lähdetään niin kuin katsomaan, että miten mä täällä oikein elän, että kenen kanssa mä elän ja kenen kanssa mä vietän aikaani ja miten mä haluan asua. Ja ihmisten elämät saattaa mennä aika uusiksi, kun huomaa, että eihän tässä ole niin kuin elämää tässä mun tavassa niin kuin elää. Niin. Että ehkä tämmöinen. Mutta kyllä me tästä selvitään. Totta kai me selvitään. Tämä on ihan voiton puolella kuule kaikki. Mä näen niin paljon niin elossa olevia ihmisiä nykyään, niin. että niistä ei vaan tule niinku uutisia. Niin, tässä on niinku hyvä puoli tässä tällaisessa häpeän alkemian itsestään selvittämisessä, kun ottaa yhden askeleen tätä vapautumista kohti, niin se vapaus ottaa 1000 askelta meitä kohti. Mites se olikaan tämä? Just näin. Et ei koskaan niin oikeastaan voi, ei voi niin kuin hävitä tässä leikissä, kun alkaa tutkimaan oma itseänsä. Tietysti muuttuu tämä elämä ehkä ympärillä ja ehkä jotakin ihmisiä häviää, uusia tulee. Ne tulee sillä tavalla oman vapautumisen myötä. Niin. Yhden asian mä vielä sanon, mikä liittyy tähän, että siinä on yksi semmoinen kohta tässä prosessissa, jossa yhtäkkiä se elämä onkin niin pelottavaa, että vähän rupeaa pakittamaan. Että yhtäkkiä se häpeä näyttäytyykin vähän semmoisena suojana. Että häpeällä on monta muotoa ja se on myös semmoinen vähän niin kuin harmaa villapeitto, että mä menen sitten, en mä meikä tuonne elämään, että se on nyt vähän liian paljon. Sitten ruvetaan pyörimään siinä ja hirveästi analysoimaan niin kuin sitä ikään kuin, koska häpeästähän riittää sitä tutkimusmateriaalia, kun sitä lähtee tutkimaan. Et siinä ei niin kuin avaudukaan se, että ei lähdekään siihen elämänvirtaan. Ja tämän mä näen tosi usein, koska idea ei ole ymmärtää, kaluta sitä häpeäluuta loppuun, vaan riittävästi, että se elämä pääsee niin kuin virtaamaan ja sitten huomio sinne elämään. Niin. Ja se alkaa puhdistaa sitä systeemiä ja se alkaa viedä kohti niin kuin sitä omanlaistansa olemista. Ja hirveän monet jää pyöriin niin kuin kalumaan sitä luuta ja ei uskallakaan niin kuin mennä elämään. Tämän ehkä täältä halusi nousta tähän nyt vielä, koska mä näen sitä tosi paljon. Kyllä. Noin. Musta tuntuu, että jotenkin sun kirja tuli jollain tavalla tutuksi. Siinä on vielä paljon tutkimista kyllä, että tämä auttoi kuvaamaan sen laajuutta ja sun kykyä tuoda niin monia puolia yhteen ihmisen olemisessa ja yhteiskunnassa. Ja toivon, että se tulee luettua Suomen kansalle ja se tuo tulosta. Kiitos, että kutsuit tähän ja kiitos. Tässäkin oli hyvä, tosi ihana tunnelma ja hyviä kysymyksiä. Kiitos. Kun hyvä vastaaja, niin se on puolet niin kuin kysymyksistä. Kiitos. Ja kyllä se on tärkeää kuulla. Joo. Pitäisiköhän tehdä kupi kahvia tässä vielä? Kyllä varmaan. Mä toivon suomalaisille, niin kuin mä oon kirjoittanut tähän, tää on suomalaisille kirjoitettu kirja, mä omistan tämän kirjan suomalaiselle luonnolle.
sisäiselle ja ulkoiselle. Se on villi, viisas ja ihmeellinen. Aivan. Kiitos sulle. Kiitos, kiitos paljon. Okei. Okay. No niin. Nyt voisi ajatella, että tuohon namasteen niin kun lopetetaan tämä haastattelu, eikö niin? Joo. Nyt me voidaan rentoutua. Joo. Mutta jos tästä tulee kiva höpinää tässä, että kerrotaan, niin voidaan laittaa tämäkin tähän mukaan. Joo. Mitä mieltä sä itse oot? Siis sä oot tosi mahtava. Mikä fiilis sulla oli? Mitä? Mikä fiilis sulla oli tässä? Mulla on tosi niin kuin semmoinen hyvä fiilis, sun niin kuin kerronnan laajuus on tosi hienoa ja selkeys. Ja sitten, sua ei tarvitse niin kuin kauheasti pysäyttää niin kysyäksi jatkokysymystä ja muuta, että sä annat myös tilaa, että se on niin kuin hyvin semmoista hienovaraista miten se on työskentelyä, että näkee, että sä teet paljon ihmisten kanssa töitä. Kiitos tosi, tosi paljon. Tämä oli oikein ihanaa. Joo, samoin. Palataan. No niin, moikka. Moikka. Nyt mä katkaisin tämän. Joo. Ootas nyt. No niin. Tässä haastattelin Kaisa Peltolaa ja aina oli Häpeän alkemia hänen kirjoittamansa kirjaa. Ja toivottavasti te katsojat tykkäätte tästä ja otatte peukkuja ja voitte kommentoida ja lukekaa ihmisille kirja ja katsokaa, jos se voi auttaa johonkin häpeän selvittämiseen ja ehkä joku teidän ympäristössänne joku joka ihminen, joka on tilanteessa, jossa ehkä tämä kirja voisi auttaa häntä, niin laittakaa eteenpäin. Hyvää jatkoa teille.